Näin Sannista kestää tietysti kauemmin, kun se joutuu. Joo. Kun joutuu käymään näin. Tuossa kelkan vieressä ne seisoi tosi kauan, kun ne neuvottelivat, mitä seuraavasti. Ja tietysti silleen hankala. Ja jos tuo tulkikaan ei ole koira-ihminen. Niin sitten kun tässä pitää varmistaa, että omistaja ymmärtää ohjeet, koska sitten taas ei ole pysty kesken kaiken niin nopeasti sanomaan enää lisäohjeita. Voit tehdä uudestaan. Niin. Ei uusita ja sitten ei voi lisäohjeita. Muille voi sanoa, että hiihkastaa, että pysähdy nyt, pysähdy. Mutta... Tulkki on just ees. Jää sinne ja pusuttelee. Onneksi on